Meditaatio auttaa parantamaan yhteyttä itseen. Eli usein sellainen, jos ollaan sellaisessa elämäntilanteessa, jossa on kauheasti kiirettä eikä keretä niin kuin pysähtyä, niin saattaa tulla se hetki, että niin kuin ollaan hukattu itsemme tai ettei tiedetä, mitä me halutaan tai kuka me ollaan. Niin se on se, mikä meditaation ihanuus on, että se me päästään joka hetki kokemaan se turva, kun me vaan annetaan itsellemme aikaa. Että yleensä se on niin, että mitä enemmän sitä vastustaa, niin silloin siitä meditaatiosta on kaikista eniten hyötyä ja silloin sitä tarvii eniten. Eli se on tämmöinen luonnollinen merkki, joka on ihan tavallista kaikille, että varsinkin alkuun, että se pysähtyminen tuntuu mahdottomalta, tulee aina muita ajatuksia ja tehtäviä. Ja sitten myöskin se, että se jotenkin ajatellaan, että me ollaan laiskoja, jos me pysähdytään. Mutta kun sen yli pääsee ja sitoutuu harjoitukseen, niin silloin myös se vastustus alkaa pienentyä. Ei kannata alkuun aloittaa mitään puolen tunnin tavoitteita, vaan aloittaa pienestä ihan muutaman minuutin ja asteittain niin kuin kasvattaa sitten siihen vaikka 10-20 minuuttiin, niin se on jo tosi hyvä. Eli periaatteessa sen enempää ei edes tarvitse päivässä meditoida. Ja alkuun, kun sen tekee niin kuin säännöllisesti, niin myös se vastustus alkaa laskea. Ja kiitos nyt tästä taas, kun kuuntelit, ja palataan taas myöhemmin.